Mitä kello on? Aamupalakin on oikein tuotu. Kalaa ja leipää. Kai määrä on pakko syödä. Aivan ihanaa. Oho, herätyskellos. Aivan, se ei ollut edes päällä. Ja sitten katsotaan tietokone. Näin. Ai niin, mehän muutettiin tänään. Eiku eilen illalla Hollywoodiin. Jee. Oi niin paras. Ja sit me muutetaan ehkä takas Pet Shop City. Ei oo kiva. Häh? En tiedä, Pestis lähetti viestiä. Tietenkin heti kun mä muutan tänne, minne se muutti, ei se muuttaa pois. Just kun mä ehtisin kertoa, että me muutettiin Hollywoodiin. Ihan sama. Mä etin hyvin uusi kaveri. Tietokone on mennyt vähän rikki. Eiku ei olekaan. Se näytti vaan siltä. Mut hyvä, mä saan Applen tietokoneen seuraavaksi. Minä nyt kiinni. Sairas. Näin. Nyt mä menen Pokemaan. Pitää laittaa tän kaulaviivin. Meidän tuolla ulkona aika kylmä. Äiti, isä, mä käyn hakemaan postit. Joo. Pitääkö meidän tänään tulla postista? Otetaan posti. Sieltä tuli iso paketti. Kenköhän tää on? Mulle? Keneltäköhän se on? Mennään äkkiä kotiin vaan. Äiti, mä sain postiin! Okei! Avaa se! Joo. Tämä ainakin on paksu. Näin. Häh? Mikä tää on? Kiva korista. Onkohan siellä sisällä mitään muuta kuin tommoinen? Ees kirjettä, keneltä se on? On. Ei se lähde. Lähtipä. Kiitos vanhoista ajoista sydämellä Pestis. Se sai tietää mun osoitteen. Ihan sama. Ai niin kuin mä kerroin sen eilen sillä. Mä laitan tän takaisin. Tätä mä en laita. Mä laitan tän. Se oli mun vanhat Pesti, että on Pestikseltä. Se sanoi, että kiitos vanhoista ajoista ja antoi vielä jonkun koristeen. Sepä kiva. Niin. Taidaan pukea tänään kalpannan. Niin. Ei minä muutakaan jaksais pukeakaan. Tää. Okay. Mitä vitsui toi äiti Tuuna? Näin!
Hei, sanhan sen. Mennään herättämään isäsi. Koilta! Ja. Älä herätä mua. Sulla on tänään aika kulpea. Vaihtamekki. Vähän. Tää. Mikä tää on? Hajuvesi. Sitten mä laitan koulua, kun tänään mä en varmaan mitä tarvii koulussa, koska tää on eka kolpea. Niin, paitsi rahaa, välipahraa. Saat tästä. Ei 500, vaan 20. Okei, kiitos sisä. Eipä mitään, mä voin viedä sut autoon. Tai no, ei mun tarvitse se sot kävellä. Enkä osaa, mä en edes tiedä missä mun uusi koulu on. No okei, mä tuon sut kävellä. Ei tässähän mitään koulua ole. Tuolla on. Isä. Miten kyllä tosta edes pääse sisään? Au! Isä kaadu. Koput. Mennäänpä. Auts, ketä muu ei oo tullut? Mistä mä tiedän mikä mun lokero? Päivää, oletteko te uusi oppilas? Kyllä, en tiedä mikä on lokeroni. Se on tuolla ihan päästä. Okei, kiitos. Näin, tossa on minun lokeropaikkani. Käydään mennä tänne istuun. Joo, olenhan opettaja. Muut ovat vielä pihalla, mutta kyllä kellot pari minuutin päästä sui. Menen nyt opettajapaikalle. Tää on ahdista. Tätä mennään sisäänpuolelle. Tänään pitää tulla uusi oppilas. Oh jee, tänään Mä voin mennä sun viereen. Okei. Kiitos. Vaan. Mä pyyhkisin vaan vähän peliä. Okei. Aika sattuvasti. Ai vältä. Tuossa on vielä vähän. Se onkin tyttö. Mä en puhunut, että se on. Vitsi, kun tää tuo kuolmesta on paljon. Mä en ikinä uskalla olla tyttöjä. Se isää satien pari. Ehkä pelaa koripaikka. Ei oo. Vaan mun frendi. Kaatuminen ei oo ikinä. Ei mä näe mitään. Mene sit mun eteen. Sä oot paljon iso tyttö. No en mä voi siellä mitään eteen. Ai joo, sori. Joo. Meidän luokka pääsikin paikalle, koska kaikki muut on siellä koulujen väisessä jalkapallokisassa. Eikö turnauksessa. Mun pitää vaihtaa paikkaa tänne taakse. Ja niin kuin näette minut ehkä, jos näette. Ei teidän tarvii nähdä minua, vaan vartaloani ensinnäkin. Mutta näette näköjään minut kokonaan, vai näette tätä. Ja siis meillä on tullut uusi tyttö, en tiedä vielä hänen nimeä, mutta tule tänne eteen. Kerropas nimesi. Moi. Mun nimi on Suvi. Ja mä tulin Pet Shop Citystä. Niin kaukaa. Hiljaisuutta, kiitos. Voit sit mennä nyt omalle paikallesi.
Joo.